Hamppukuivike valmistetaan kuituhampun korren pehmeästä sisäosasta. Kuituhampun viljelyssä ei käytetä torjunta-aineita, joten se on turvallinen ja puhdas kuivikevalinta. Kuivike pakataan säänkestäviin 14 kilon puristemuovipakkauksiin. Tiivis paali ei jäädy ja voidaan varastoida ulkona. Hamppukuivike toimii hevosella parhaiten paksuna patjana, joka on nopea perustaa ja edullinen ylläpitää. Huokoinen hamppu on erittäin imukykyinen materiaali ja se pystyy sitomaan 5 kertaa oman painonsa verran nesteitä. Kuivikkeen vaalea väri tuo talliin myös valoisuutta. Hamppupatja on pölyämätön ja näin talli-ilma pysyy puhtaana ja miellyttävänä sekä hevoselle että tallihenkilökunnalle. Kuivikkeeseen on jätetty pieni määrä hamppukuitua, joka sitoo patjaa ja pitää kuivikkeen paikallaan, joten se ei luista kavion alta. Hamppukuivike pitää hajut kurissa, koska sillä on kyky neutraloida voimakkaitakin hajuja. Se on luontaisesti antibakteerinen materiaali ja näin ollen huono kasvualusta bakteereille. Hevosen kaviot pysyvät kuivina ja hyvässä kunnossa. Kuivike ei myöskään sotke eikä tartu hevosen karvaan. Hamppu maatuu nopeasti ja se on erinomainen maanparannusaine, joten se voidaan levittää pellolle. Kuivike ei jää kiinni lantakikkareisiin, joten kuiviketta ei mene siivotessa hukkaan. Vaalealta hamppupatjalta kikkareet on helppo havaita ja poistaa. Ekologinen hamppu on paras kuivike hevoselle ja sen käyttö edistää hevosen terveyttä monella tavalla.